Oh yes, you know it. Kuuleeks kaikki? Pysytie. Maailma muuttuu. Muuttuu koko ajan nopeammaksi, kovemmaksi, paremmaksi. Se vaatii enemmän. Pitää olla enemmän. Enemmän läsnä, enemmän pelissä, enemmän elossa. Hei, nyt hereille siellä. Me jokerit ollaan se muuttuva maailma. Me ollaan se uusi maailma. Me ollaan se muutos. Me näytetään suunta. Miten? Te kysytte. Mä luotan itteeni. Mä luotan meihin jokereihin. Helsingistä. Suomesta. Me näytetään, miten tää homma menee. Kyllä. Ja kaikki. Koko maailma. Tuutte kiittää. Oh. Oh. Well, thank us. I'll tell you no word. Now I be doing this, man. I be working.